Nauhoittaako? No nyt nauhoittaa, jes. Kaveri on ihan pertti. Se ei niinku... Nyt tuli muuten poliisi tohon, että... No, poliisia tässä jos tarvitaanko se päästään lyömään. Niin. Jumalauta näissä päivässä. Mutta nyt on HPK siellä kameran takana, niin ole tarkkana sikkailu, kun se esitystä, mikä me nähtiin Tanin kanssa tuossa, mikäs päivä se nyt oli, niin nyt se tulee sitten ja rapsa kehiin kuvien kerran. Tyttö on Tuleeko se tuolla poliisiautolla vai ihan muuten vaan? Se tulee puolen tunnin sisällä tänne ja... Tarkkana kun porkkana nähty, no. Mä kuitenkin laitan paidan päälle siltä varalta, että tuo poliisi tulee tonne. Poliitikko paikalla. Onko semmosia homoerästöisiä valokuvia ennenkin otettu, etteiköhän ota... No en mä nyt sitä tarkoita, mutta Nappu maistuu aina. mulla on semmonen hämärä aavistus, että poliisit ei välttämättä halua sekaantua meidän homoeroottisiin valokuviin. Niin. Tai siis mä voisin kuvitella näin, että... Tää vois sitä pussata toisiaan ihan samalla lailla niinku Jampo ja JKN:kin. Ei kyllä nyt Kuvapas tosta, niin ton kanssa mä voisin pussata heti. Mäkin voisin ton kanssa pussata, mutta en mä viitti, kun se on kaverin muija, niin... Ajattelen muuten, että... Et nyt turpa kiinni kaikki. Me menen Markon kanssa Taimon. Joo. Mä pyytän sinua. Ilman suu ja ilman maoja. Niin, kaikki ei puhuta. Me mennään kaksin. HPK Irka menee kaksi, me mennään kaksi. Joo. Tää on tämmönen kuin järjestely tehty. Niin joo, no okei, HPK ja Irkat menee, mut me mennään Me mennään, niin hekin menee, mut eri hotelli. Ai joo, Juu, no ai. se. Tää on Mitä saatte pehmeä? Tää on se näypeli. Joo, moro.